No niin, hei vaan kaikille. Katsotaan. Katsotaan miten toimii. Joo, tosiaan PC:llä striimannut tätä. Hat in time. Good morning and welcome to yet another day of space adventure. You are only 5 light years away from your destination, home. The fuel tank is full and the ship is flying at full speed. Today's to-do list contains waking up and adjusting the engine. Space. Yep, slow it down. Vittu! Tyynyä ja hirveästi. Tyynyväriä. Ja tää on hieno, tota... Musiikki muuttuu. Aivan mahtava. What is this? Flying boat? All boats need to pay toll in Mafia Town, even in space. Mafia come in to collect. Oh, rude! Sin man. Welcome to Mafia Town. Vähäisesti näköinen.
Joo, ideahan tässä on kertannut kaikki tiimalasit, mitkä nyt lensi tonne eri planeetoille. Did fellow mafia watch TV last night? Confusing science owls say small people can jump double in air. I saw. This makes mafia uncomfortable with body. Must go work out. Mafia Valtkore. Oho. Lähkää perkele päin. Tulee semmoisia pieniä pätkisiä, mutta... Moi, Sakaro! Mikäs tää? Mitäs Sakaro iltaa kuuluu? Ai. Ai, mikä se oli? Parasta kerta. White the chunk. Röskää. Mennään läheltä tätä nyt. Tässä muuttuu läpinäkyviä. Tuolla.
your junk pieces fell and smashed right into the market's fountain. Messed it up real good. When going over there, just avoid making eye contact with the Mafia and you'll be fine. Good luck, fellow rebel. See ya! Miks tuolla on viikset? Hei, tuolla jotain. Mihinkäs mun taas piti mennä? Kaikki on päällä. Mehän tätä nyt näköjään päästään seuraavaan mestaan, mutta... Hetkona. Tää on muuten hienoa. Musiikki muuttuu. Vitumisesti. Tää niinku alkaa alusta taas. Okei. Okei, niitä eivät tuhota. Hei. Me ei ole kuvittanut, että pystyy tuhoamaan. Ei sit, eipä koulu.
Yippee. Joo, muuten sitä hetkellä tuota Horizonia taas eteenpäin, mutta mä en tiedä, kiva tälle pitää pientä vaihtelua. Varmasta tulee tässä huomenna taas pelata. Hi there, young one. I am from a far away land. I've seen every corner of the earth. And now I sell tiny pieces of my discoveries. You may call me the badge seller, for I sell and trade badges. I can provide you with strong abilities and upgrades to your hat. If you have money, of course. Joo, tota voi ostaa noin. Erilais. Saat tuntemattomasta numerosta jälleen viestin. Meinaatko striimi-ilmoitusta vai? Ei näytä pysty tuohon. What's up, Bill? Hmm.
Hei, mihin nimi? Oletko sinä tätä laulajaa? Ai jaa. Okei, okay, mielenkiintoista. No, oletko? Oho. Nää pitää käy päällä, siltä vähän suututtaa. Ai helvetti. Mikä tää on? What? Okei. That darn seagull over there took my camera. No voi vittu, me hakee. No, but this belly's too precious for sliding on. Katos perkele. Nyt ollaan lähellä. Wow. Joo, yleensä tommosesta ei kyllä lupaa mitään hyvää. Kato TNT. You got my camera? Wow, thanks kid. But I've actually got a ton of cameras in reserve. I don't need it. I was just looking for an excuse to yell at seagulls. You can keep it. Thanks. Ai. Osaanko piirtelee? No niin, hienoa. Hienoa, hienoa. Mitäs siellä tulloo? Uflaro. Ah, no niin. Mafia watching shows. High interest in plotline. Hmm.
No, mutta näet tänne ohi, vittu mä voi mennä. Mutta ei. Tai siis niin sitä voi ottaa kiinni, mutta ei voi. Little girlsy thing over there? Mafia wonder if there is way to get. But Mafia no time to search for entrance if Mafia need to stare. Hei, tuonne. Mitä tuonne pääs? Vaapukka mehuja. Lokki. Viini. Voisi olla kyllä sitäkin. Mavia tyyppejä ei pysty tappamaan. Mitähän nää on? Mulla on tullut vastaavaa useampi. Arkku. Yeah.
Tästä tulee Super Mario Sunshine Felix. Joo, tässä on ollut innoittajana noin vannat tasoloikkapelit, mitä tuli GameCubelle silloin aikanaan. Siis tää on ottanut vaikutteita tosta Banjo-Kazooista ja näistä klassikkopeleistä. Musiikista tulee meille Wind Waker. Joo. Hyvin kerran, kun sä tutuvat tämmöstä numerosta viestiä, siinä luki mitä naapurille ne kuuluu. Viesti oli keskiyöllä ja sen profiilikuvassa oli kaunista miehestä, joka kyllä pelottavan paljon näytti minun naapurilta ja Dr. Pilliltä samaan aikaan. Mitä ihmettä? Miksi joku haluaa sulle laittaa viestejä? Keskellä yötä. Mitä naapurille kuuluu? Tää on läpinäkyviä. Tostahan se on. Täällä hatulla eroja, että tää hatulla pystyy juoksemaan kovaa. Todella luja. Ja varmaan se lähettäjä piti viestille lähettää jollekin muulle, mutta kirjoitti vahingossa minun numero. Joo, se voi olla mahdollista. Näitä voi sattua. Varmaan tosi kuumottavaa, että saadaan vittu keskellä yötä tommosia viestejä. Yeah.
No sä olet 2 puhelua, jossa sanottiin vaan, että anteeksi, tää oli väärä numero. Aika hyviä sattumia kyllä sit käynyt. Mulla ei käynyt koskaan tolle, että jos joku olisi soittanut väärää numeroa. Ehkä joskus, kun meillä 2000-luvulla oli, ja varmasti monella muullakin oli vielä lankapuhelin, niin silloin tuli tommosia soittoja, että soitti väärän numeron. Mitä vittua? Vittu saatana. Hello. Aivan huikea peli. Harmi, että tätä ei tullut Switchillä. Tätä... Aha. Jaa, se sammu. No, tuota... Joo. Noin ei ole käynyt. Right.
Joo. Moro Sonic Mois. Onko kovalla? Pitääkö laske? No, minä laskin vähän se. Kävikö? Kävikö Sonicki ulkona? Pallo siitä. Älähän nyt, mitäs olit lähellä? Nyt saan maksettua uuden PS2-ohjaimen, ei villistää. Ai kun tarvikeohjaan vai? Ai. Katsotaan, että tämä nyt toimii. Ei kaadu. Sen takia oli siellä ulkona, kun kävin Kuusalla maksaas, menin ekaa bussilla, mutta tulin takas kävelle. PS2 vanhoja ohja, mitä tänään käytin, niin meni rikki. Aa, joo joo. Joo, ei ne kyllä yleensä nesteestä piittoa. Taas olla vika tikki sitten. Jotenkin rikki, en tiedä, mutta se jotenkin vaan alkoi tärisee ja nyt kun nuolin jutut ei toimi. Joo joo. Lähes se sitten on entinen.
Ekkaan kerran vanhalle näppikselle limsaa vahingossa, niin ei se rikki mennyt, mutta siinä sivussa oli semmoset makronäppäimet, niin ne kyllä toimi joo, mutta ne oli ihan saatanan tahmeisia. Vaikka sitä koitti putsata jotenkin, niin ei se ei oikein auttunut siltikään. Mutta nyt on ihan upo uusi mekaaninen näppäin, mistä tähän on kyllä tyytyväinen. Loistava. Ottakaas pieni hetki. Niin, ystäväiseni. Olemme taas in action. Myös PS2 päälle kaatui limsaa, mutta onneksi ei sen käynyt mitään, kun se meni tohon päällispuolelle, niin se ei paljon haitannut. Ja kyllä heti yritin kuivatasti. Osaa puhua. Ai se purskahti silleen, kun vesi sui. Älähän Sonic voi se ravistele niitä limsojas. No, ei kyllä. No, muutenkin hitto. Pärskättää vaikkei niitä ravistaks. Niin, mutta se voi olla, että kun ostat sitä kaupassa ja kuljetat sitä siinä kassissa tai repustaa jossain, niin kyllä se pakostikin vähän pölskyy sinne. Yeah.
Oli tossa ollut, enkä ollut edes koskenut pitkä aikaa. Hän vaan päätti sitten. Nyt minä purskahdan itkin. Missä se TNT-tynnyrit on? Ui jumatuonen! Mitä sinä teet, Sonic? Asua, se ei näkynyt tossa. Näin vain näkyykö. Minä tiedän. Hei, mutta hei, kiitoksia hostista. Mafia can't have child witness when Mafia teaching lesson. This awkward for Mafia. Mafia not sure what to do. Mafia not sure what to do. Boss, what do we do with eyewitness? What we do? Teach her lesson, boys. Nyt on muuten seltämaiset musat. Ah, nyt se voi tuhota. I'm gonna take you down. Tule tänne. Little girl, prepare to feel Mafia's wrath. Oho! Jumala! Stand still! See if girl can handle this barrel. Do not think about avoiding barrels.
Ai vittu, tulee päällä. Heads up, little punk! This lead nowhere! Mafia need to take care of this mafia style. Prepare to feel what mafia do to old ladies. I'm so confused. Tiimalasi. Psh! Can you believe them? What a bunch of losers. Hey, you're all right, new kid. Do you have a name? No? You shy? That's cool. You're a less talk, more fighting kind of girl, I take it. That thing you grabbed there. Are you collecting them? Because I know where there's more of them. They've been raining from the sky ever since you arrived. I've seen the goons bring them to their headquarters way up there. We should go up there and get your junk! It'll be fun! I'll take any opportunity that involves messing up the mafia! You with me, buddy? Mustache curl. Then we sell the jar for pocket money. That'll be the ultimate salt in the wound. But first we have to make it through their mafia HQ. Pitäisikö mun tehdä tossa ennen kuin H3 alkua kaikki? Tässä on H3 alkua kaikki 13 organisaatiota jäsentä vasta. Once we find and dethrone the mafia boss, the rest will follow. Antaa mennä vaan. Then our merchant jar party will be no problem. We've got to get you geared up. Your hat is basic. And we don't do basic in this gang. Yarn can be found around Mafia Town and used to stitch new hats if you're crafty. I've collected one for you. You need more yarn for some hats than others. I guess being creative isn't free. So keep an eye out for yarn. Now you're a killing machine. Let's go get them. That really hurt. Mitä sattuja mulle on? Ai niin jotain.
Pepeem! Ui jumala, vähän siisti. No hieno hattu. She came from outer space. Sonikin mä olisin pitänyt tehdä silleen, että joka päivä niinku vedät yhden jäsenen nurja sitten toinen päivä toinen ja niin edelleen. Joo, niin jos pitää tehdä. Mitä tälle tapahtuu? Kaikki pelkää tätä. Mitä helvettiä? No! Tuota ei kiinnosta. Zombina täällä. Sionia vastaan ei ole ilmassa, mutta tapella olisi pitänyt pelaa 358 days loppuun asti. Joo, sitä periaatteessa myös silloin, että taistelee ennen KH3 alkua, niin muistaa kaikki organisaatio ja jäsenet vielä parempi myöhä kuin milloin. Niinpä just. Yeah.
Ei sillä voi tehdä mitään. Ah, nyt. Vau, wow, sulla on tommonen sadetakki päällä. Mut... Hihi. Tää on hienompi. Sähän mitä lippuja muuten, eikö tossa muuten oli. Ei muuta. Kyllä! Ne voit olla tuhot. Tosta pystyy nopeasti vaihtaa. Tää on kyllä pähee peli. Kyllä tämmöstä vähän rennompakin pelata. Miks et käyttäny sitä? Ui, mikä se oli?
Yesterday, Mafia wake up not feeling like punching. See? Even Mafia job is hard. Lähti saman tien pakoon. Tulikin tekee damage. Vittu. Älä sinne tipu. Mä olen kilju. Boss. Down with the Mafia. Hey,
Ei. Miksi siellä on pulloja lautana? Niin hyvä. Etkö sä pelkää mua? Kyllä mä pelkäisin. Purely for looks. No gambling here. Joo, kyllä mä ymmärrän, miksi tätä ei ole suositeltu lapsille. Vaikka onhan tämä tämmönen erittäin piirteä peli vaikka. Mä vois luulla, että tää olisi lapsille tarkoitettu. Muuten kohta sinunkin lapsesi saa vaikutteita hukkapelaamisesta ja se on menoa sitten. Takaisin ei ole... Ai, pääsy! Ai! Tuo rotat! Rottia! Katkarapu! The mafia are terrible at cooking, but fear not. Cooking cat is here. Cooking cat. I'll prepare the actual dinner up here and swap the food before anybody eats the mafia's cooking. I'm fairly certain someone would die if they ate the mafia prepared food.
Kiitos. No. Meitä avainkään. Have you come to make another person? Ja tupakkia siinä saadaan ruokapöydällä. Ai ai. Nää helposti pääsee salaseen huoneessa. Hyvät turvatoimet. Nää ei ihmettele mitään, mitä täällä pyörii. Kokki. Town, it's been raining with these magical hourglasses. You must be very lost, kid with the hat. You're in the heart of our town, standing before the most powerful man you will ever witness. Everything you've ever owned belongs to me now, including this hourglass piece. If you want it, we'll have to settle it in true mafia style. Lights! Action! It is showtime! Ui jumaa. Ui jumaa. Säki. Oi saatana. Vähän siisti. Tää on tämmönen raskaampi versio. Oi jumaa. Ai. Supercharge!
Mut vasta huomasin, että nuijat on tuolla puina. Ja sitten... Okei. Mitä voi tehdä? Niin, no, joo, joo. Mistä joo? Ultra charge! Huh? Mega charge! Oi. No neljä. Anyway, are they some sort of rare collector's item for nerds? Nerds! Boy, boss. Are they some sort of rare Wait, huh? Whoa, what? Well, did you know about this? This is crazy! Do you even realize what could be done with these? We can make it so that you never got punched in the face by the Mafia that one time. We could beat up the Mafia, travel back in time, and then beat them up again! No, wait. We can make it so the Mafia never arrived on the island. Wait. Even better. We could be crime-fighting time travelers. Wait, what? This doesn't make any sense.
You have all this power, and you're not gonna use it to fight evil? If you're not gonna use them to fight evil, then I will. I'm not gonna let this island remain as Mafia Town. I'll collect all the timepieces for myself. You have my word on it. Hyvin itsekäs. Mutta me oltiin kavereita. Ei oltu. Time Rift. Lähdään tuonne päästään kyllä. Mitä vittu, taidekalleri? Okei. No tää ottaa inspiraatiot aika monesta. Ja sitä aika monesta... Tai siis tää on ottanut inspiraatiota... Noista... Kamekubelle tulleesta... 3D-tasologista ja... Banjo-Kazooista ja... Vähän kaikista. Ei. No. Törkeen mahtava peli tää ollut.
Oon tykännyt kyllä tosi kovasti. Jaa. Pitääks näitä jotenkin käyttää? Joo joo. Ai, oh, ei. Intruder. What the fuck is you doing here? What a lovely spaceship you have here. Sorry for the break in entering. I just really wanted to see what an alien spaceship is like. You know, I expected aliens to be more green and probably with a thirst for flesh. But I guess you aliens come in all shapes and sizes, huh? Hey, if you're looking to explore our planet, you'll need to understand it first. Otherwise, you all know if you're stepping on grass or quicksand. Don't know how to identify relics? Fear not. Cook and Kate is here. I'll let you have this burger cushion relic for free. You can identify this relic at the podium. If you place them on the podium in the correct order, you might be able to make sense of it. If you're able to identify a relic, something great might happen. You never know, so keep an eye out for relics. I've taught you everything I know about relics. Niin se on tässä, joo. Reppain. Tarvitaan tohon. Joku vauhti. Eikö tuolla oli ne tiimalliset? Joo. Kyllä. What?
Kiitos. Tuon kamera. Vielä yksi. Hei, miksi ei mennä? Thank you.
Wow. Ja koskaan liikaa. Kato perään. Jotain hyötyäkin nosta. Auttaa ihmisiä. Hyöty on suuri. Mitähän nää on? Vittu, onko mulla huono syysnäkökulma? Ihan varmasti hyppäsin tän päälle. No nyt se meni. Varmasti hyppäsin. Mietitte, miksi me kerään näitä koko ajan, niin näistä on tota... näistä on hyötyä kyllä. Jos toi yksi osa alue tarvii näitä 100 kappaletta, niin... Hyvä siinäkin mielestä, että keräilet. Joo, jos sitä lähtisi katselee unia, arikatoista riimistä palaan taas. Ei mitään, kiitoksia kun kävit moikkaamassa ja... Se on, ensi kertaa. Hyviä öitä Sonicille. Onks nyt missä? Hävitin sen alueen, nää on isoja mappeja. Eikä oo mitään... karttaa. Ei, se on tuo. No vittu siitä välistä menit.
No. No. Tuolla eri paikassa. Vähän sestänäköinen huone kyllä. Pakko myöntää. Tuolla että mitään soimaa. Tää on tämmönen tekstipohjainen peli. Ei vittu, se kaatui taas. Tää on muuten toinen kerrat. Minkä takia se kaatui? Settingsit päin vituilla. Kaikki on haella. Yllätys, yllätys.
Päästiin se just läpi asti. Virri. Oh hey! Hope you don't mind me using your kitchen. No en. I figured I'd treat you to some nice earth food, since you're an alien and all. Say, are you a steak kind of person, or a veggie kind of person? Steak. Is that so? Well, I hope you're not looking to cook up some earthlings anytime soon. Anyway, I hope my dish is ready before you leave. I want to see how great a dish I can cook using an alien stove. Alien stove. Läpi on. Tähän tarvii 100 näitä. Heating up Mafia Town. Ai taas ollut kutua. Vähänkin Mario-peleistä, että... Look at mess! This is terrible! Tää on vähän niinku Mario-peleistä, että... Että sama maailma, mutta niinku mennään eri tähelle. Ja niinku... Jokaisella tähellä on niinku se oma... päämäärä. Niinku... se. Ihan silleen kiva. Paljon vaikutteita ottanut kyllä. Sen huomaa kyllä tästä pelistä. Pyrkiä hyvä 3D-tasoloikka. Hyvä tämmönen GameCube-graffat tulee mieleen tosi vahvasti. Someone turn on all faucets in Mafia Town. Same faucets that control the town volcano. Was it you, child? No? Mafia think he saw a little girl turn on all faucets. Little Hat Kid, can you save Mafia Town by turning off all faucets? If you close all, maybe water start flowing again. Joo. Vähän rankempaa. Vähän rankempaa meininkiä täällä. Oh no! Tää tulee niinku voitea. Ai saa! Perkele, en oo käyttäny muuta. Omarapätkä. Tuo. Noin. Oi, oi, oi. Ja tuokin animaatio tulee hyvin mieleen. Tulee hyvinkin mieleen toi. Mariot. Super Mario 64. Tehdä uusia hattuja.
Mitähän virkaa tällä? Pääsekö tän avulla niinku ylös? Tuho ei pääse. Alusta. Pitääkö? Näpsä tuon. Eiks me tän tota... Joo, tää varmaan... Eiks tässä sama? Nyt me se. Noin. Ai niin tossa on tuo. Joo. Ei se mene vaan sen. Ei! Onko se alusta? Ei muuten alusta. Hyvä. Mitä? Se on siellä laavassa. Vittu! No. Hyvä, tulla checkpoint. Kumminkin.
Ai. Siitä ei päästä. Tuo kamera on vielä niin lähellä. Aa, tuossa. Misäs se nyt on? Mafia no longer need to eat lava for breakfast. Amazing! Please, take this as trophy. You are truly the hero of Mafia Town! No niin, siisti. Tarjottimella tiimalas. Akti vitona. Nyt tulee tää 7. Cheating the race.
Häh? Missähän ne vois olla? Joku semmonen putki pitäis löytää. Tää uudesta. Ei. Okei. Okay. Tästä oli joku aie juttu. Miksi tää voitte uudesta? Mutta meni ihan ohi. Hei, täällä on muuten tämä. Time Rift. Hei, pitää semmoinen pieni. Lyhyt tauko. PRB.
Noni. Hyvin marjomaisena kenttä. Checkpoint. Mit? Cookies! Au. Ne hajoaa. Ei! Remixi. Kas täällä nyt? Missäs noin muuten on? Band, just a bunch of owls that got together to play music while riding the conductor's Owl Express. Is it okay if we practice here? In exchange, if you have any song requests, we'll be happy to play whatever you have in mind. Want to swap out some of the music you hear in the different chapters? Or want to hear us practice? Mihin tässä tuo vielä? Missähän se putki niinku on? Yeah.
Niin tossa oli se yksi rifti. Se voisi olla tämä. Ilmapallo se näkyy olevan vierellä. Mikä se on tommoista tiiliseinää? Ei tässä semmonen. Tiiliseinää. Tässä on semmoista joo. Jossain tässä. Siin. Löyty. Thank you.
dun, dun. Hot flare. Ai tääkin on sprint. Otinkin mä sen pää. Anteeksi. Onpa söpö. Joo. Tuo on kakone. Sinne mennään seuraavaksi. Oho. Mikä kiitemi mutta puuttuu. You know, I can't imagine an alien stove to be a bit more. Just. Paljonko ne tässä sitten on? F-vitoona. Okei, okay, tuo on niinku rannalla. Random.
Mä en tiedä miten noista vielä päässä. Ei tarvii kuin hatun varmaan. Uuden hatun. Child can't enter cave. Boss orders. Tässä on vähän rantaa kyllä, mutta... Ei se tuokaa oo. Täällä. Hello, little child. This is Mafia Time Rift. Timepiece hit Mafia in head, and now Time Rift filled with Mafia thoughts and dreams. This Time Rift is simple. Simple like Mafia. Just how Mafia like it. Rules of Time Rift. If you die, you start over. You need Rift Pawns to go deeper. That is all the rules. Please, tread carefully in Mafia Time Rift. Mafia like to experience past. Joo joo, näitä pitää vaan kerätä. Kes tää on? Noita kerättäviä juttuja. Päästä. Vitut päästä.
Vitsi. Tuonne ei pääse. Hei, tossa on muuten tuomo. Kerättävä juttu. Otetaan se. Joo, tosta näkyy tuo etenemis. Process. Niin, nyt ollaan tässä laivalla. Joo, joo. Has little girl noticed that onward lock? Pääsikö tänne ineen? No hei, tietenkin. Ei semmonen käy päässä. Olisikos täällä muuten ollut? Mitään muuta. Ai vittu, no. Joo, joo. Mitäs tuo? Herra Jumala. Ei saatu kaikkea. Voi helvetti. Hot player. Sinne pitää mennä uudestaan vielä. Keräämään loput. Pori sinne jää kyllä. Perhana.
Ei, tonne ei päästä vielä. Sittenhän meidän pitäisi mennä tuonne. Tänne. On Battle for Birds. Chapter 2 sitten. Tää me oikein ymmärrät, kun... Täällä on tää viimeinen. Tää yksi akti. Joku tää tarvii jonkun kiiteemi. Sitä ei voi suorittaa. Mä en tiedä, miten tossa pitäis tehdä. Joo, mutta katsellaan sitä ensi kerralla. Nyt se on jäätynyt toi. %24. Onks tää niinku pitää DLC:tä sitten paljonkin? Onks nää jotain modeja? Aa. Uusia time riftejä, joo joo. Nice. Täällä on mods. Niin tähän... Niin voiks tää siis niinku tehdä uusia kenttiä vai? Tää pelaat voi tehdä. Tää kastelu. Eikä tuota voida taas... Huomenna spelaa taas eteenpäin. Suosittelen kaikille pelaamaan. Tuo aivan... Aivan loistava tasoloikkapeli. Hyvin Mario-vivahteena. Kato Jinx, tulitko just paikalle vai? Ei muuten. Minkä takia mä ollut päällekkäin näin? Nää, niinku, tää. Noni, näetkö jos peliä? Mä oon nää päällekkään perkele. Mitä vittua? No ei, herranjumala. Nyt se on korrektu. Kukaan ei ole valittanut mitään. Perkele. Törkeä hyvä peli. Pakko kyllä jatkaa huomenna. Osa mulla se Horizon on vielä kesken ja... Tästäkin jatkaa. Katsotaan kumpaa pelaa, mutta mennään taas huomiseen. Kiitoksia katsojille ja hyvää yötä ja onko siellä mitään hostattavaa?
Kahotas. Ansiketti pelaa ja siellä mennään sinne sanomaan moi. Jees, hyvä työt ja se on moi moi. Moi.